Perheeni tunteman henkilökohtaisen surun lisäksi jaamme sen myös monien teidän kanssanne yhdistyneessä kuningaskunnassa. Kun Camilla siirsi hiljaisesti kuningatar Elisabetin korut perheenjäsentensä kammioihin, hän ei tiennyt, että kuningas Carle saisi tietää asiasta. Se, mitä Carle teki seuraavaksi, järkytti koko monarkiaa perusteellisesti. Kuningatar Elisabeth eli hyvin elettyä elämää, kohtalon lupaus pidetty, ja hän on erittäin surullinen poismenonsa johdosta. Kaikki alkoi keskiviikkoaamuna 4. toukokuuta 2025. Kuningatar Elisabeth II oli juuri haudattu 3 vuotta aiemmin valtiollisissa hautajaisissa, joita miljoonat ihmiset ympäri maailmaa seurasivat. Monille tuo historian luku oli hiljaa sulkeutunut, surunauhat oli poistettu, musta kreppiviiri taitettu pois. Ja vaikka suru viipyi edelleen palatsin nurkissa, monarkian toiminta oli jatkunut lähes väkisin. Mutta kulissien takana jokin oli mennyt kauhean pieleen, jokin jolla oli voima muuttaa historiaa sellaisena kuin me sen tunnemme. Pysy mukanamme tämän videon loppuun asti, sillä et halua missata seuraavaksi tapahtunutta. Kuten kuninkaalliset perinteet vaativat edesmenneen kuningattaren henkilökohtaiset tavarat, joihin kuuluivat hänen korunsa yksityiset paperinsa. Käsin kirjoitetut kirjeensä ja valitut perintökalleutensa oli määrä pitää tiukan lukkojen takana 99–100 vuoden ajan. Hänen omaisuuttaan pidettiin sekä historiallisena että suvereenina omaisuutena. Tätä arkistointiaikaa valvoo kuninkaallisen kokoelman ja palatsin säädös, joka suojaa edesmenneen monarkin perintöä julkiselta julkistamiselta tai perheen vaatimuksilta ainakin oikeutettuun aikaan asti. Tästä lähtien kuningatar Elisabeth II. Täyden rahastonhoidon odotettu avaamispäivä ei ollut vielä koittanut. Mielestäni tämä on upeaa työtä ja kiitän myös kaikkia muita, jotka ovat tehneet vapaaehtoistyötä. Itse asiassa siitä on jo vuosikymmeniä. Ja silti tuona hiljaisena keskiviikkoaamuna kuninkaallinen rahastonhoitaja Donald Walton ilmestyi yllättäen Buckinghamin palatsiin huolestuttavan raportin kanssa. Hänen mukaansa suuri osa hänen edesmenneen majesteettinsa omaisuudesta oli kateissa. Niiden joukossa olivat safiirista tehty juhlarintaneula, jota edesmennyt kuningatar käytti 65 valtaistuinvuotenaan kaksinkertainen helminauha, jota hän käytti prinsessa Dianan hautajaisissa vuonna 1997 ja mikä häiritsevintä, pari käsin kirjoitettua päiväkirjaa, jotka vain harvat tunsivat ja jotka hän säilytti COVID-19-sulun synkimpinä päivinä, mukaan lukien perillisilleen kirjoitetut kirjeet siihen mennessä. Kun raportti laskeutui prinssi Williamin ja prinsessa Annen tietoon, palatsi ei ollut enää rauhallinen. Kyseessä ei ollut vain tietomurto, se oli kehittymässä oleva skandaali. Ensimmäinen siirto tapahtui nopeasti. William ja Anne kutsuivat herra Donald upseerin turvalliseen tiedotushuoneeseen, samaan, jota usein käytettiin sodanaikaiseen suunnitteluun. Anne, istuen suorassa ja jäykkänä, ei viivytellyt hetkeäkään. Herra Walton, hän sanoi ristien käsivartensa, kuinka kauan nämä esineet ovat olleet suorassa valvonnassanne 2 viime vuodesta lähtien, syyskuusta lähtien. Teidän kuninkaallinen korkeutenne, Donald vastasi selvästi järkyttyneenä. Kaikki oli sinetöity ja tuplasti rekisteröity. Mikään ei ollut liikkunut. William nojautui eteenpäin. Kuinka sitten selität, että 3 kuningattaren henkilökohtaista aarretta on nyt kateissa? Donald korjasi kalvosin nappejaan vapisevin sormin. Herra, olen ymmälläni. Voin vain olettaa, että kyseessä on tahallinen tietomurto, mutta vannon teille, että teen kaikkeni selvittääkseni, kuka on vastuussa. Tämä on loukkaus meitä kaikkia kohtaan. Se oli kelvollinen vastaus. Mutta Buckinghamin palatsissa pelkkä kunnollisuus ei riittänyt, kun uutinen saavutti Charlesin yksityisen työhuoneen. Hän nousi hitaasti mutta harkitusti nahkatuolistaan ja riisui polviensa yli laskeutuneen huovan. Hänen kasvonsa olivat kalpeat, mutta äänessä oli teräksisyys. Tässä ei ole enää kyse mistään pikkutavaroista, hän sanoi avustajalleen. Tässä on kyse äitini ja minun perinnöstäni. Hän kutsui herra Waltonin jälleen kerran, tällä kertaa tämän yksityishuoneeseen.
Teet mitä sinun on tehtävä, Charles sanoi hiljaa. Mutta ymmärrä tämä. Kaikki yritykset peitellä, pehmentää tai politisoida tätä asiaa pidetään petoksena. Selvitä, kuka tämän teki, ja nopeasti. Donald kumarsi ja lähti tilanteesta selvästi järkyttyneenä. Vielä tyytymättömänä Charles määräsi yksityisen neuvonpidon. Sinä iltana tasan kello 16.04 heistä kokoontui kuninkaalliseen sotahuoneeseen. Prinssi William, prinsessa Anne, prinssi Edward ja kuningatar Camilla. Vain luotetut henkilökunnan jäsenet saivat tulla kuuloetäisyydelle. Ja jopa heidät vannottiin vaitiolovalan. Ja se, mitä tuossa kokouksessa tapahtui, muutti kaiken. Pysykää kuulolla. Karle aloitti kokouksen tiedottamalla heille. Kuningattaren yksityisomaisuutta on peukaloitu, hän sanoi tylysti. Haluan vastauksia. Ei lehdistöltä, ei oikeudelta, meiltä. Hänen sanojensa lausumisen jälkeen seurasi pitkä hiljaisuus. Camilla, joka istui kuninkaan oikealla puolella, rikkoi hiljaisuuden. Ehkäpä sitten aloitamme itse aarrekammiosta, hän sanoi pehmeästi. Olemmeko ottaneet huomioon ilmeisen asian, että herra Waltonilla on saattanut olla apua tai motiiveja? Ehdotatko, että hän varasti ne? Edward kysyi räpytellen silmiään. Sanon, ettei sitä pitäisi sulkea pois, Camilla vastasi. Nämä asiat eivät vain katoa. William nyökkäsi. Hänellä on pointtinsa. Emme voi jättää sitä näkökulmaa huomiotta. Ehkä hän ei ollutkaan yksin. Charles naputteli sormillaan tammipöytää. Se ei veisi sitä minulta, en usko siinä iässä. He kysyisivät Vincentiltä, miten hänellä menee. Aiotko minun kuulustella kuninkaallista rahastonhoitajaa? Julkisesti Annen ääni terävöityi. Ehdottomasti ei. Ei sen jälkeen, mitä Margaret Staffordille tapahtui vuonna 1989. Väärä syytös melkein tuhosi hänen elämänsä. Kukaan kuninkaallisessa hovissa ei uskaltaisi ottaa vastaan edes neulaa. Olen samaa mieltä, Edward lisäsi. Meidän on edettävä varovasti. Jos syytämme jotakuta omaamme ja asia vuotaa, se sytyttää uuden myrskyn. Huoneeseen laskeutui jännittynyt hiljaisuus. Lopulta Charles nyökkäsi. Oli selvää, että hän oli tehnyt päätöksen. Annamme valtiovarainministeriön suorittaa sisäisen tutkintansa. Hiljaa, mutta suoritamme oman tutkintamme kuninkaan valvonnan alaisena. Se raportoi suoraan minulle, eikä kukaan tämän huoneen ulkopuolella saa tietää. Tasan kello 17 Charles kutsui kuninkaallisten turvallisuusjoukkojen pääjohtajan Sir Clement McAllisterin henkilökohtaiseen toimistoonsa. Clementillä oli vuosikymmenten tiedustelukokemus, ja hän oli palvellut sekä kuningattaren että entisen pääministerin alaisuudessa kansainvälisten kriisien aikana. Läsnä oli vain 3 henkilöä, Clement, Charles ja Camilla. Charles seisoi takan vieressä pukeutuneena yksinkertaisesti tummansiniseen neuletakkiin ja harmaisiin housuihin. Camilla istui sivussa hiljaa, mutta valppaana. Clement Charles sanoi, meillä on ylin järjestysrikkomus, emmekä voi luottaa tavanomaisiin komentoketjuihin. Nimitän sinut johtamaan yksityistä kuninkaallisen turvallisuuspalvelun tutkintaa. Täysi harkintavalta, raportoit vain minulle. Sitten hän kertoi hänelle koko tarinan. Sen jälkeen Clemens nyökkäsi napakasti. Ymmärretty majesteettine. Aikataulu alustavat löydökset 10 päivän kuluessa. Koko raportti 30 sekunnissa. Entä jos paljastan epämukavia totuuksia, Clement kysyi. Charlesin ilme kovettui. Sitten kohtasimme heidät, riippumatta siitä, ketä se syytti. Seuraavana päivänä, torstaina 5. toukokuuta 2025, tarina oli kaikkialla. Uutislähteet ympäri Iso-Britanniaa ja muuallakin tulvivat otsikoista, kuten kadonneet kuninkaalliset perintökalleudet, palatsi kriisissä, kuningatar Elisabetin aarteet kadonneet. Buckinghamin äiti. Missä jalokivet ovat ja kuka ne vei, ja kuten tavallista internet teki kuten aina, se spekuloi. Salaliittoteoriat kukoistivat kuin kevätrikkaruohot. Oliko kyseessä sisäpiirin teko, poliittinen häiriötekijä vai pahempaa peittely? Ihmiset tarvitsivat vastauksen. Tilanne paheni niin, että vain yhtenä aamuna herra Donald Walton oli pitänyt 7 lehdistötilaisuutta, joista jokainen oli edellistä epätoivoisempi. Hänen äänensävynsä muuttui puolustuskannalle, sitten epätasaiseksi ja sitten tyhjäksi.
Pian lehdistö lakkasi uskomasta häntä kokonaan. Jotkut jopa nauroivat hänelle. Mies ei saa edes avukseen avokattoa. Yksi otsikko oli piikikäs. Rauhoittavan narratiivin vakauttamiseksi kuningasperhe lähetti prinssi Williamin koolle. Hän ilmestyi. Rauhallinen, terävä. Hän seisoi kameroiden edessä Clarence Housen ulkopuolella ja antoi lausunnon. Sisäiset ja ulkoiset kuninkaalliset viranomaiset tutkivat asiaa perusteellisesti. Vastuullinen henkilö tunnistetaan ja pidätetään. Hänen majesteettinsa perintöä suojellaan hinnalla millä hyvänsä. Hän kumarsi, hän lähti, kysymyksiin ei vastattu, mutta sitä yleisö ei halunnut. He eivät halunneet arvokkuutta, he halusivat nimiä. Palatsin muurien takana paine kuitenkin kasvoi. Kuningas Karlen asettama 10 päivän aikataulu alustavien löydösten tekemiselle lähestyi nopeasti. 3 päivää oli kulunut, vain 7 oli jäljellä, eikä vastauksia vieläkään tullut. Donald oli käynyt läpi jokaisen sivun valtiovarainministeriön logikirjoista ja inventaariosta. Ei mitään epätavallista. Papereista ei puuttunut mitään. Kaikki paperilla näytti täydelliseltä paitsi, että se ei ollut. Kruunun painoa harteillaan kantava Sir Clement McAllister oli kuulustellut jokaista kuninkaallisen rahastonhoidon upseeria, Donald mukaan lukien sekä vartioita, kirjureita ja apulaisia. Kaikkia. Mutta mikään ei jäänyt mieleen, mikään ei liikkunut. Ei sormenjälkiä, ei murtohälytintä, ei toimintahäiriötä. Palatsi oli ilmatiivis ja silti jalokivet olivat poissa. Kuka sitten oikeasti vei korut, jatkakaa seurantaa. Tutkinnan alkamisesta on kulunut tasan 7 päivää. Sinä iltana, kun palatsi tyhjeni yöksi. Sir Clement jäi lasiseinäseen toimistonsa itäsiiven takaosaan. Aurinko paistoi ikkunoista sisään. Valo oli hämärä. Hän tuijotti asiakirjoja. Yhä uudelleen ja uudelleen. Kaikki ei johtanut mihinkään. Juuri kun hän oli lähellä loppua, hän surissi 7-henkisen joukkueensa. Tavataan arkistohallissa 20 minuutin kuluttua, Clement sanoi viestintäjärjestelmään. Emme mene kotiin ennen kuin meillä on edes jonkinlainen johtolanka. He kokoontuivat ikkunattomaan kellariin Buckinghamin palatsin alla pitkään betonihuoneeseen, jonka reunustuksessa oli teräskaappeja ja turvamonitoreja. He kävivät läpi jokaisen merkintälomakkeen, jokaisen työpäiväkirjan ja jokaisen vuororaportin uudelleen. Ei mitään, kunnes se tapahtui kello 2:03. Aloittelija nimeltä Donna istui lattialla jalat ristiistunnassa läppäri polvillaan ja kuiskasi puolittain itsekseen. Odota, tämä ei nyt ihan täsmää. Hän nojautui lähemmäs. Sitten hän nousi seisomaan. Sitten hän juoksi. Clemens hän huusi. Haluat varmasti nähdä tämän. Kaikki kokoontuivat, kun hän osoitti skannattua logikirjaa. Katsokaa tämän vartijan logikirjamerkintää. 27. huhtikuuta 2025 hän aloitti työt kello 3:09, mutta hänen vuoronsa ei pitänyt alkaa ennen kello 6. Vastaas. Eikä ole sulkemislogia, ei seurantaa, ei huomautuksia, ei mitään. Nimi Clement kysyi yhtäkkiä täysin hereillä R. Halton. Robert Halton. Onko häntä kuulusteltu? Hän oli osa ensimmäistä erää, sanoi toinen tiimin jäsen selatessaan tietoja, mutta hän ei sanonut mitään epätavallista. Läpäisi turvatarkastuksen, ei lippuja. Sitten meiltä jäi jokin huomaamatta, Clement mutisi. Herätkää kaikki perjantaina 12. toukokuuta kello 8 mennessä. Clement oli jo soittanut Donaldille konstaapeli. Tarvitsen Robert Haltonin täydellisen profiilin ja yhteystiedot. Halton Donald toisti. Totta kai. Anna minulle hetki. 2 minuutin kuluttua Donaldin ääni palasi linjalta. Rauhallinen, mutta utelias. Kyllä sain hänet kiinni. Robert Halton, 10 vuotta palveluksessa. Puhdas rikosrekisteri. Miksi hänet on kutsuttu kuultavaksi? Kuulustelua varten. Tänä aamuna. Ymmärrän. Pitäisikö minun ilmoittaa hänelle? Ei, Clement sanoi. Tee niin. Myöhemmin samana aamuna Halton tuotiin sisään hiljaisella käskyllä. Huone oli tyhjä. 1 tuoli. 1 nauhuri. Clement ja Donna istuivat hänen vastapäätä. Robert Clement aloitti. Olemme tarkistaneet merkintöjesi logit.
Kerro meille, mitä tapahtui huhtikuun 27. päivän aamuna. Ilmoitit työvuoroon lähes 2 tuntia etuajassa. Halton räpäytti silmiään. Hänen katseensa harhaili. Hän liikautti itseään tuolissaan. Minä vain olin etuajassa. Pääsin sisään, kävelin käytävillä, tein kierrokseni. Teitkö raportin unohdin? Olin kai väsynyt. Tarkoitatko, että unohdit protokollan 10 palvelusvuoden jälkeen? Halton näytti nurkkaan ajetulta. Voimme erottaa sinut virasta, Donna lisäsi. Voimme riistää virkamerkkisi ja jopa merkitä sinut kansallisille turvallisuuslistoille. Nuo sanat mursivat kaiken vastarinnan. Sitten hän sanoi sanat, jotka järkyttivät kaikkia. Jatka katsomista ja ota selvää, mitä tapahtui seuraavaksi. Okei, hän sanoi ääni murtuneena. Kuule, en tiennyt tekeväni väärin. Minulle kerrottiin, että se oli kruunulta. Vanon vaimoni kohtelun nimeen. En olisi koskaan tehnyt sitä muuten. Clement istui liikkumatta kylmissään. Kuka kertoi sinulle? En tiedä. Sain puhelun. Ei nimeä. Vain ääni. Sanoi, että se oli kiireellinen ohje. Yläkerrasta. Kuninkaalliset määräykset. Odotatko meidän uskovan, että joku soitti sinulle, käski sinun mennä valtiovarainministeriöön ja sinä vain teit sen, he tiesivät nimeni, vuoroni, tyttäreni koulun. He tarjosivat rahaa, joka riitti vaimoni syöpähoitoihin. Ja he sanoivat sen olevan hyväksytty. Huoneessa oli pitkä hiljaisuus. Sitten Donna esitti kysymyksen, jota kukaan ei uskaltanut kysyä. Mainitsivatko he nimen tittelin? Halton pysähtyi, nieli sitten vaikeasti, eivätkä he antaneet nimeä. Se oli vain numero vannon. Siinä vaiheessa Clement nojautui lähemmäs ja silmät siristyivät. Robert, hän sanoi lujasti. Voimmeko nähdä puhelulokkisi? Siltä päivältä Robert nyökkäsi kalpeana ja lyötynä. Totta kai se on kaikki siellä. 27. huhtikuuta kello 3, tuntematon numero. Silloin he soittivat. Clement viittoi Donnalle, joka veti tukin esiin. Numero oli siellä. Rekisteröimätön linja, mutta aktiivinen. He soittivat siihen viivyttelemättä. Nuoren naisen ääni vastasi. Hänen äänensä oli rauhallinen ja hallittu, kun hän sanoi, hei, täällä turvallisuuspäällikkö Sir Clement McAllister, hän sanoi ja esitteli itsensä. Kenen kanssa minä oikein puhun? Seurasi tauko, sitten kuului hiljainen napsahdus. Puhelu päättyi. Donna jäljitti sitä jo. Muutamassa minuutissa he saivat GPS-signaalin. Puhelu tuli Buckinghamin palatsista. Clementin veri kylmeni. Se tuli sisältä. Donna nyökkäsi hitaasti. Kyllä tämä ei ollut ulkoinen leikkaus. Joku näiden seinien sisällä teki tuon päätöksen. Sillä hetkellä Clemens tajusi, että tämä meni paljon hänen yläpuolellaan. Se oli järjestetty valta-asemasta käsin. Joku, joka osasi kiertää protokollan. Joku, joka kykeni manipuloimaan uskollista vartijaa, jolla oli sairas vaimo, ja tekemään sen kruunun nimissä. Hän tiesi, mitä hänen oli tehtävä. Hän meni suoraan kuninkaan luo, ja tässä kohtaa tilanne muuttuu mielenkiintoisemmaksi. Samana perjantaina kello 16 mennessä Clemens seisoi kuningas Karlin edessä tämän yksityisessä työhuoneessa näkyvästi järkyttyneenä. Huoneen ilma oli sakean jännittynyt. Charles nosti katseensa työpöydästään, jossa hänen lasinsa lepäsivät nahkakantisella kansiolla. Mitä olet löytänyt, hän kysyi matalalla, mutta lujalla äänellä. Ja teidän majesteettinne Clement, aloitti. Sitten hän kertoi koko tutkinnan ennen kuin sanoi, olemme jäljittäneet puhelun, joka käski Robert Haltonia murtautumaan holviin. Se tuli Buckinghamin palatsista. Charles jähmettyi. Hänen leukansa puristui yhteen. Oletko varma, seurattu ja vahvistettu herra? Ei murtoa, ei väärää numeroa. Puhelu soitettiin täältä. Ja herra, uskomme sen olleen tarkoituksellista mahdollisesti jonkin rahoittamiseksi tai peittämiseksi. Kuningas kääntyi poispäin ja tuijotti ikkunasta ulos palatsin nurmikolle. Pitkään hän oli hiljaa. Kun hän teki, niin hänen äänensä oli hiljainen. Kukaan muukaan saisi tietää. Ei vielä. Olen samaa mieltä, Clement vastasi. Mutta jos kyseessä on sisäinen teko, emme ehkä voi luottaa protokollaan. Ehdotan erilaista lähestymistapaa, joka välttää mediahuomion. Baba. Mitä ehdotat? Kysyi Carle kääntyen. Clemens astui eteenpäin.
Pyydä kuninkaallisen perheen palvelijattaria suorittamaan huomaamaton tarkastus jokaisesta asunnosta ja kamarista. Ei univormuja, ei lehdistöä, ei epäilyksiä. Ohjaamme heidät huolellisesti, vain luotettavimmat. Karle mietti tätä ja nyökkäsi sitten hitaasti. Entä kannustin lupaa heille tunnustusta, kuninkaallinen ylistys. Tee siitä riskinarvoista, valmis kuningas sanoi. Siinä iltana kutsuttiin koolle yksityinen kokous. Jokainen kuninkaallisten vanhempien henkilökohtainen palvelijatar, kamaripalvelija ja luottohenkilö oli kokoontunut Itäsiiven maanalaiseen kammioon. Kuningas Karle itse piti heille puhui. Puhun teille paitsi hallitsijananne, hän sanoi, myös poikana, joka suree äitiään. Hänen perintönsä on tahraantunut. Joku teistä voi auttaa sen ennallistamisessa. Jos löydätte mitään ihan mitä tahansa, teidän on ilmoitettava siitä suoraan Sir Clementille. Ja lupaan, että kruunun nimessä uskollisuuttasi kunnioitetaan. Etsintä alkoi välittömästi ja huomaamattomasti. Jokainen palvelijatar liikkui heille osoitetuissa tiloissa kuin varjot. Hiljaa ja näkymättömänä. 2 päivään ei tullut mitään pintaan. Jokaista kuningasperheen jäsentä kohdeltiin tasavertaisesti. Wilhelmia, Annea, Edwardia ja jopa itse Karlea. Mutta sitten sunnuntai-iltana 14. toukokuuta jokin meni pieruun. Yksi palatsin palvelijoista, Eleanor Hartridge, joka oli määrätty Camillan yksityisosastolle, ilmoittautui Clementille. Hän oli hengästynyt ja kalpea. Luulen löytäneeni jotakin, hän sanoi nuoren Elisan huoneesta. Elisa, Clement toisti, Camillan tyttären tytär, kyllä herra. Se oli jäniksen muotoisessa korurasiassa, joka oli piilotettu hänen vaatekaappinsa alle. Se oli Sapphire Jubilee, rintaneula, yksi niistä esineistä, joiden ilmoitettiin puuttuvan kuningattaren kokoelmasta. Eleanor ojensi sen hansikkaat kädessään. Tunnin sisällä rintaneula oli vahvistettu. Se oli aito, eikä sitä ollut poistettu holvista kuningattaren kuoleman jälkeen. Clemens ja kuningas seisoivat sen ääressä hiljaa. Vain yksi henkilö olisi voinut päästä siihen käsiksi ja välittää sen eteenpäin, Clemens sanoi, kuningatar Camilla. Kutsu hänet, Charles sanoi. Camilla saapui 20 minuuttia myöhemmin pukeutuneena tummanvihreään takkiin ja helmiin. Hän astui yksityishuoneeseen, jossa Charles Clement ja Donna odottivat. Charles, hän sanoi kevyesti. Mistä tässä on kyse? Kuningas ei vastannut. Hän viittasi kohti saamettitarjottimella olevaa rintaneulaa. Löydetty Elisan huoneesta, Clement sanoi suoraan. Entä puhelu, joka käski Haltonia pääsemään holviin? Jäljitimme sen. Laite oli hänen siivessä, itse asiassa samassa huoneessa, josta löysimme rintaneulan. Camilla ei värähtänytkään. Hän tuijotti esinettä, sitten Charlesia. Tämä on järjetöntä, hän sanoi. Luuletko, että käskin jotakuta varastamaan äitisi holvin ja piilottamaan sen tyttäreni luo, kenelläkään muulla ei olisi voinut olla pääsyä? Camilla, Charles sanoi raskaalla äänellä. Tämä ei ole kevyt syytös, se on petos. Se on lavastusta, hän tiuskaisi. Joku haluaa mustamaalata perheeni. Tämä on poliittista. Se on aina ollut. Et ole koskaan luottanut sukulinjaani. Kerro sitten meille, Clement sanoi. Kuka haluaisi tehdä niin, kenellä muulla olisi keinot pääsy ja motiivi? Camilla oli hiljaa. Mutta se ei päättynyt siihen. Siinä vaiheessa Camilla tiesi, ettei hänellä ollut enää mitään salattavaa. Todisteet olivat liian tarkkoja. Jälki oli liian selvä, mutta silloinkaan hän ei ollut valmis kaatumaan miekkaansa. Ei täysin. Hän oikaisi selkänsä, katsoi suoraan kuningas Karlea kohti ja sanoi rauhallisesti, mutta lujasti, en minä varastanut sitä. Otin sen, mitä minulle luvattiin, kun äitisi eläisi. Hän itse kertoi minulle, tuo koru olisi jonain päivänä minun. Miksi siis pitää sitä lukossa? Miksi odottaa, mistä oma kiinnostuksesi hevosiin kumpuaa? Kunnioitin vain hänen sanojaan. Sitä paitsi Kate ja Meghan omistavat paljon Dianan koruja. Miksi en voi saada tätä? Hiljaisuus laskeutui huoneeseen. Yksikään kuninkaallinen ei liikkunut, ilma kävi raskaammaksi. Mutta tunteet eivät liikuttaneet Charlesia. Hänen väsyneet ja terävät silmänsä tähyilivät naisen silmiä etsien totuutta ja löysivät jotain muuta.
oikeuttamista, ei katumusta. Hitaasti ja harkitusti voimakeinoin kuningas Karle kutsui koolle kuninkaallisen hovin vanhemmat jäsenet ja ilmoitti päätöksestä, josta tulisi yksi kiistanalaisimmista kuninkaallisista päätöksistä vuosikymmeniin. Heidän kaikkien edessään hän riisui Camillalta hänen seremonialliset velvollisuutensa, arvonimensä ja kaikki tulevat vaatimukset kuninkaalliselle omaisuudelle itselleen tai perheelleen. Tämä monarkia, hän sanoi, on rakennettu palvelemisen ja luottamuksen varaan. Jos menetämme sen, menetämme kaiken. Sinä iltana uutinen levisi. Jos saan viedä teidät takaisin alkuun. Televisioruudut ympäri yhdistynyttä kuningaskuntaa valaisivat otsikot. Kuningatar Camilla riistettiin kuninkaallisista oikeuksista kadonneiden korujen skandaalin keskellä. Hovi vahvistaa. Kuningas Karle tekee ennennäkemättömän teon puolisoaan vastaan. Sosiaalinen media räjähti räjähdysmäisesti. Jotkut olivat järkyttyneitä, toiset helpottuneita, monet väittelivät siitä, varastiko hän sen todella. Tai oliko kuningatar todella antanut yksityisen lupauksen, mutta valtava vastaus oli selvä, oikeus oli toteutunut. Sinä iltana hieman ennen kello 21 kuningas Karle julkaisi ennalta nauhoitetun videotervehdyksen kansakunnalle. Hän vaikutti näkyvästi uupuneelta, mutta rauhalliselta. Hän istui pöytänsä ääressä kuninkaallinen vaakuna takanaan. Hyvät brittiläiset maan mieheni, hän aloitti kadonneiden kuninkaallisten korujen asiasta. On totta, että ne löydettiin talouteni jäsenen hallusta. Tämä henkilö on nyt kohdannut kuninkaallisen lakimme mukaiset seuraamukset. Tämä ei ole juhlan hetki, vaan velvollisuuden täyttämisen hetki. Hän kiitti edelleen kaikkia tutkimuksista vastaavia, ja siinä kaikki, mitä hän sanoi. Vaikka se oli yksi vaikeimmista hänen koskaan välittämistään viesteistä, ja kenties tuskallisin päätös, se oli myös tärkein. Koska joskus esimerkin näyttäminen, vastuullisuuden perintö, on tärkeämpää kuin rakkauden säilyttäminen, ja ennen kaikkea kruunun on aina oltava etusijalla. Mitä mieltä olet kuningatar Camillan järkyttävästä välirikosta kuningas Karlen kanssa? Toteutettiinko oikeus, vai onko tässä kuninkaallisessa draamassa enemmän kuin miltä se näyttää? Jaa mielipiteesi kanssamme kommenttiosiossa. Jos pidit videosta, tykkää, jaa se ja tilaa kanavamme. Klikkaa myös seuraavaa videota näytölläsi, niin tulet nauttimaan siitä.